Aikuisena ihmisenä sä kannat vastuun teoistasi. No ei. Aikuisena ihmisenä mä tapaan itteni. Noora saa hoitaa tätä kauppaa kerran kuussa. Ja jälkiruuaksi pullat. Pullat te saatte kuitenkin 5 eurolla. Tää on tehty koko lihapuumu reseptin mukaan, tietääkseni. Uunituoretta vastaleivottua pullaa. Mä en saanut ketään työntekijää illaksi. Huomiseksi kylläkin. Mulla on valokuvanäyttely tulossa. En mä pysty päivystämään täällä aamusta iltaan. Mä hoidan tän asian. Mä lupaan. No niin. Hei. Tuo ottamaan tuoretta pullaa, niin sinäkin voimistut. En todellakaan. Etkö sä just sanonut itses irti? Ai hitto. Mä unohdin ihan kokonaan. Sä haluat jatkaa. En. Mutta rouva ilmeisesti haluu turpaa. Miksi ihmeessä sit oot täällä? Vähän. Joten palveluksessanne, armon neiti. Mä lähden nyt. Pärjät. No miksei se pärjäisi? Onhan sillä ikioma seksi orjapalveluksessa. Rouva johtajatar vaan sanoo, miten voin palvella. Aiot sä tosiaan olla noin lapsellinen koko päivän? No mun käytös on ihan samalla tasolla kuin pervojen paska. Tiut sä, Isma, miten paljon ihmiset yrittää sua Tappaa. auttaa. Ja mäkin jo alan kyllä ihmetellä miksi. Voi helvetin. Tähän kauppa kaatuu alta aikayksikö. Tää on mun kauppa, jonka mä ostin vain sen takia, että sulla on Velkoja. töitä. Ei selvästikään kannattanut. Ilmanpassa niin salakavalasti yritit antaa mulle suihkut seksää. Mitä? Mitä? Miksi? Mitä? Missä? Mitä? Kuule, mä en lähde täältä ennen kuin sun paska ilmestyy mun takahuoneeseen. Sinne meni. Mitä jos Ismo vaikka hakisi ne pähkinät, mitkä tuli tänään ja laittaisin tonne hyllyyn? Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Mutta minä ajattelin vain hypätä sillalta alas. Kerran kuussa. Ylhäisyys. Siinä on vähän erikoinen huuhurinta, jos tekisi 13 euroa. Noin. Kiitos. Terve, Mela. En tommoista loaheittoa jää kuuntelemaan. Pysähdy. Mä oon sun pommo, mä käsken sun pysähtyä. Niin, rouva. Etkö sä kestä kuunnella asioita niin kuin ne on? Sä oot tehnyt virheen. Sä oot lyönyt. Ja silti sä kehtaat kiukutella Tanjalle kuin mikäkin pikkukakara. Jos sussa on yhtään miestä, No ei. sä myönnät, että sä oot ollut väärässä. Ja pyydät anteeksi. Voit mennä. Muita kuin... Mitä helvetti? Joku roti sentään. Anteeksi. Itse herran taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja Mopin varressa. Ja asusta päätellen vielä ihan talotaikureiden leivissä. Hieno homma. Hyvää työpäivää, rakas. Ei sun tarvitsisi. Killing spree. Headshot. Monster kill. First blood. Holy shit. Perfect. Monster kill. Medicated.